Opintopaja on tässä talossa pienimuotoisemmin pyörinyt jo useamman vuoden. Lähdettiin varmaan kevättalvella 2012 sitä kehittämään ja aloiteltiin silloin toimintaa pienemmissä tiloissa. Vuosi sitten tehtiin sitten semmoinen muutos, että vaihdettiin tilaa suurempiin toimitiloihin ja lisättiin väkimäärää täällä. Ja siltä pohjalta on lähdetty, että pyritään järjestämään henkilökohtaista tukea ja apua niihin opintoihin kaikille opiskelijoille. Minä en ole oikein elämäntilanteen takia pystynyt niin kuin lähiopetuksessa käymään, niin minulle on ollut tosi iso rooli tuolla opintopajalla, koska se on ollut semmoinen, missä minä olen voinut käydä silloin, kun minulla on semmoinen olo ollut, että minä pystyn tulla koululle ja minä pystyn nyt suoriutumaan näistä tehtävistä. Niin ilman tuota, niin minä luulen, että minä en ole saanut tehtyä näitä minun opintoja eteenpäin. Opintopajalla työskentelee kaksi ammatillista ohjaajaa, säännöllisen epäsäännöllisesti eri ammattiaineiden ja y-aineiden opettajia sekä myös erityisopettajia. Oikeastaan semmoista yhtä perinteistä selkeää opiskelijatyyppiä ei ole. Minä voisin suositella sitä henkilölle, joka tarvii ehkä enemmän semmoista ohjausta kuin normaalissa isossa ryhmässä, et kun tuossa on koko ajan joku auttamassa ja ihmiselle esimerkiksi, kellä on jonkin asteesta vaikka keskittymishäiriötä tai niin kuin oppimisvaikeuksia. Se on semmoinen hiljaisuus ja se rauhallisuus ja se, että sietet omaan tahtiin, niin se helpottaa. Tosi usein opiskelijat tulee ihan oma-aloitteisesti pajalle. Jotkut tulee ihan vaan tekemään tehtäviä itsekseen ja jotkut tulee hakemaan apua johonkin yksittäiseen opintojaksoon tai yksittäiseen tehtävään. Mutta entistä enemmän toimitaan niin, että opiskelijat tulee pajalle joko ryhmävalmentajan tai opettajan tai opiskeluhuollon lähettäminä. Ja näissä tapauksissa tehdään sitten ihan tarkempikin työskentelysuunnitelma. Et opintopäällä on se, että tullaan tosi paljon vastaan ja ne opinnot jaksotetaan sille niin kuin omaan tahtiin ja katsotaan, mitä nyt voisi tehdä seuraavaksi. Eikä silleen, että kaikki niin kuin plajautetaan kerralla siihen eteen ja teen nämä kaikki. Vaan että niin kuin käydään yhdessä, jopa niin kuin kuukausittain käydään läpi jokainen askel, mitä sä oot tehnyt ja mihin mennään seuraavaksi. Se on tosi semmoista ohjattua. Mutta ehkä yleisin tilanne on se, että jotain tehtäviä tai opintojaksoja on jäänyt rästiin jostakin syystä. Ja ne rästit tullaan sitten kuromaan kiinni tänne pajalle. Lähinnä me on tehnyt verkkokursseja tosi paljon, mutta sitten mulla on ollut myös esimerkiksi kemia ja se matematiikka, mitä me käydään yhdessä. Ollaan käyty opintopajalla, että sinne opettaja on tullut sitten minun kanssa kahdestaan tekemään niitä. Että ollaan käytetty sitä tietokonetta sitten apuna siinä opinnossa. Tosi paljon tarjotaan semmoista keskusteluapua, että istahdetaan tähän sohvalle ja vaihdetaan niitä kuulumisia. Että se on oikeastaan melkein tärkein työ, ihan käytännössä huomattu, että jutellaan niistä kuulumisista. Se on tärkeää kysyä, että mitä sulle kuuluu. Tosi hyviä kokemuksia kyllä, ainakin opiskelijapalautteen perusteella, mutta totta kai ihan mitä itsekin on tässä huomannut. No, minulla ei ole enää nyt kuin muutama verkkokurssi ja sitten valinnaiset on kesken vielä, mutta niin kuin minulla ei ole lähiopetuksia ja niin kuin ei ole enää yhtään, että ne on käyty jo kaikki. Ja kaikki ammatilliset aineet on käyty, että nyt lähinnä noita niin kuin Y-aineita, mitä puuttuu, niin niitä vielä teen tuossa. Niin monet opiskelijat saa tehtävät etenemään tässä toimintaympäristössä, kun tavallaan ei ole sitä luokkaopetustilannetta ja semmoista rytmitettyä ja räätälöityä ja aikataulutettua painetta. Niin monille opiskelijoille tämä vapaampi opiskelumuoto sopii paremmin. Ja totta kai täällä on aina joku henkilö paikalla auttamassa. Nykyisellään usein jo useampiakin henkilöitä, joilta saa aina apua. Niin sillä tavalla ne opinnot etenee ja ne tehtävät etenee helpommin. Minusta on tosi hienoa, että Tommi ja Merja on tuossa mukana. Et minä haluan heitä kiittää silleen, että just puhun heidän kanssa, että en minä ilman heitä, niin en minä olisi saanut tehtyä niin kuin läheskään varmaan puolia, missä minä olen nyt menossa. Ja muuten kaikki opettajat, jotka tulee täällä tosi hyvin vastaan, että ne kyllä ymmärtää, että jos opintopajalle on tarvetta ja siihen pajan opiskeluun niin kuin viikoittaiseen, niin se ymmärretään, että tullaan tosi hyvin kyllä vastaan, niin kuin minun kohdalla ollaan tehty. Minun pitäisi syksyllä valmistua tästä, saada amiksen paperit ja sitten minulla on lukio kesken, niin sitten minä hyökkään sen lukion kimppuun ja sitten kirjoitan itteni ylioppilaaksi. Varmaan ammattikorkeeseen on seuraava tavoite sen jälkeen.